Mortaiskakele meikäläinen on Nexus GT ja nyt mä tehdään Etuskala ensimmäinen haastevideo Deineon kanssa. Sano moi. Moi. Ja mennäänkö haasteisiin? Mä katson, että onks... Joo, no Ollepolle toi tehdään vähän... Etuskala katso video YouTubesta automainos. Senkin mä teen ehkä vähän, lisään se sit jossain vaiheessa. Et uskalla trashata jotain juttua. Trashaa dirtti. Mä trashaan Deep Sand City. Joo. Ei kun ei tuonta mailboxiin nyt. Joo. Et uskalla lähetä kaikille sun kavereille, et lopetat. No, helppohan se on tehdä. Ei. Ai, quit. Täällä on just tämmösiä eri maalaisia kavereita, niin... Heti tuli se tyyppi, kenelle mä sanoin se. Kuva tyyppi. Toi Super Active. Miten täällä ei oo mukaan se gameri? Mä pystyn bannaa, kun mä yritin bantää, niin sitä ei pysty bannaamaan. Jos täällä on joku toinenkin. Mutta kun siinä lukee, että täällä ei oo tässä maassa ketään, että mikä on ton nimi. Mikä alkaa ton nimellä. Mä kirjoitin Tedek, niin se ei pysty bannaamaan sitä. Noin, nyt mä oon lähettänyt kaikille, että mä lopetan Grovin. Ihan kiva juttu. Et uskalla, anna mulle vielä... Se laittoi sen joka mailboxiin. Se on silleen... Apua. Ei sano, että annat ne mulle takaisin. Oikeesti just tällainen, hei. Et uskalla, koita saada joku modi sun maahan. Mut sitähän ei voi kikata edes. Miten mä saan jonkun modin tänne maahan? Anulotti tai Elpini tai joku kakkapykälä muodon. Niin. Sitten siirrytään tauluihin. Että voin minäkin pyytää jonkun kakapykäleen. Et uskalla, tässä tulee sulle haaste. Älä puhu videos. Hi. No, ethän se kaikissa videoissa ole puhunut. Niin, mulla on Growtopiasta yksi video, tai kaksi videoa, missä mä en puhunut ollenkaan, koska mä halusin kokeilla sitä niin. Joten mä oon tehnyt sen periaatteessa nyt jo. Täällä on uudestaan Tommi Lili, et uskalla trashata tätä juttua. Et uskalla trashata VL. Ja sitä varten Neo antoi mulle VL. Kiitos Neo. Sinne se menee. 200 gemia. Onko se siis se supporteri? Ja nyt te näette One World Dog Recooklet. Et uskalla myyttää maa 2 small lock. Okei? Okay? Ne on maata swattit pois. Lol. Yeah. Täällä on jotain onks täällä joku lukko? Jossain. Siellä PvP-paikassa. No ne pitää ottaa pois. Siis se pitää ottaa takaisin, sillä on kauhea homma. Ai. Imekää pitteliä. Hei, otetaanko mitään pois? No. En mä tiedä. Oi. Eihän me muuten voida suorittaa tätä haastetta nyt. No mut sit meidän pitää hakata kaikki nuo laavat ja dead spikeit ja cave backgroundia ihan sikana. Niin. Ja meidän pitää hakata myös toi meidän checkpointtikin. Niin pitää. Ja sit ne jotkut dragon gateit sieltä. Niin muuten. Joo, no. Niin. Siis joo. Kyllä. Onks sulla on tästä, niin mä laitan vaikka sit. Ai sulla on toinenkin? Ei! Mene pois edestä, poika. Ja naadit mulle. Ei kun niin. Mä silleen, miten sä et nyt... Mitä pystyt Paino add!
Sä laitat publikille sen. Ui jumma. Mun serkku oli silleen, ei, mä en kerran rikkoa sitä. Okei. Mä publikille Et uskalla sanoa, että oon homo. Hei katsojat, mä oon homo. Ei mä atit nyt. Vai? Ai niin joo. Laita se noin päin. No niin, sit seuraava. Et uskalla. Moikka. Mitä se ei uskalla? Mä en uskalla moikka. No. Oho. Kirjoitetaan se mieluummin näin. Näin. Et uskalla kertoa sukunimeäsi. Kyllä mä sen voin kertoa. Kerrotaanko? Mä kerroin osan siitä. Aha, mä kirjoitin väärin. Tiedätkö sen? No miksi mä en tiedä sitä? Eikö niin? Et uskalla, anna mulle vielä. Et uskalla, koita saada modi sun maahan ja kikse. No. No, nyt ei mitään onlinen. Tai on onlinen, mutta siis ne ei ole laittanut, että se näkyy. Onko genuinen? No, niin. Voi kakkapökäinen. Eiköhän mennä seuraaviin haasteisiin. No niin, eli mä teen nyt tän automainos. Joten katsotaan. No niin, tule jo. Rää. Niin. Se oli ihan tiedettävää. Mutta joo, se oli automainos. Nyt me tehdään Olle-Pollen haaste. Olle-Polle, koska se on tullut onlineen. Itse mä oon... Niin. Mä poistin nää kaikki täältä, mut se oli laittanut, että uskalla aina mulle vielä. Joten... Tuu tänne kuvaan sitä, et uskalla video. Teen nyt sen sun haasteen, joten tuu niin anna sen. Kominkin se on silleen, ei nyt. Ja joo, mulla siis edelleen ne on täällä. Tuliko käskystä tänne? Kuka? Olle-Polle. Joo. Niin näette tässä, että... Toi ei ollut suunniteltu. Mä teen uba. Joo. Just kun oli painamassa nappiin, niin se bannit. Se oli silleen, ei. Se on varmaan silleen, voi vitsi. Se meni jo tohon jonkin toiseen maahan. Only Flames. Kukas hän on? En mä tiedä. Mä olin just painanut acceptin. Niin kummatkin oli. Pannut acceptiin. Hei, onks toi teillä toi Lahtikemia, koska se tuntuu vastaavan noihin kaikkiin kysymyksiin just tolleen, et en mäkään tiedä kuka se on. Jumala. On se teillä. Ei se on meillä, mä oon niillä. Joo. Tämä.
Noin, joo. Olle polle tradet, nothing the nexus tradet, one word look to olle polle. Sillepähän tuli kiire. Mut joo, elikkä kiitos kun katsoitte mun haastevideon. Ja onko sulla jotain sanottavaa? Että tilatkaa kanava ja tykätkää ja... Ai niin. No mä käytän nyt Danger Sing, niin. Mikä sun kanavan nimi oli? Growtopia välineo, mutta mä en tiedä, kun sä haet sen sieltä YouTubesta, siihen tulee 2 Growtopia neo. Growtopia Se on se, missä se on se kuva. Tääkö? Tälleen. No niin. Joo, no käykää tilaamassa Neon kanava, jos te löydätte sen. Mut siellä pitäisi olla Neo. Tai Neo-kuvaa, mut niin. Mä rikon ton kyllä. Mut joo, toivottavasti piditte, tilatkaa kanavaa, jos teitä kiinnostaa ja niin ja painakaa tykkäysnappia, koska mä pakotan teidät siihen. Laittakaa mulle lisää, et uskalla haasteita, niin mä teen ne. Mut sit ei koko ajan tolle, et älkää laittako sit koko ajan just tommosia, et uskalla antaa mulle VL, koska sitten vaan yritätte tienata silvaa ittenne rikkaaksi, joten mä en, ei samoja haasteita samoilta henkilöiltä. Joten niin, moikka!